Moikka. Moi. Kuuluuko? Kuuluuko minun ääni, Lupa? Joo, minä kuulen. En mä kuulen. Ja kuulun. Lupa? Kuuletko joo, mitä? Joo. Kyllä, mitä kuulla? No, mitä kuulla? Ei hassumpaa. Kaikki okay. On. Joo. Oletko Suomessa? Ei vielä, mutta minulla on kutsut kielikokeen ja kokeeseen. Ja minä olen viisumien prosessissa. Okei. Eli kohta, ihan kohta pääset vissi Suomeen tänne. Joo, kyllä. Toivon. Joo, kyllä. Eli tervetuloa vaan ja tervetuloa tänne. Täällä on 10 vissiin tai 11 opiskelijaa. Ram, tervetuloa. Tervetuloa vaan, opettaja. Joo. Oletko yksin siellä vai oletko kaverin kanssa? Nyt mä olen yksin. Joo. Okei. Joo, ehkä hän ei tule. Ei ole päässyt. Päässyt okay. Tänään. Ei pääse. Hän ei pääse tänään. Joo, kyllä. Mutta tervetuloa sinä opiskelemaan mun kanssa. Ja Tao on täällä. Ja Vael? Oletko Vael? Joo, minun nimi on Vael. Minä olen tervetuloa. Kiitos. Arina on täällä ja Jessica on täällä, Lupo, Mikko, Philip, Rose, Sofia. Monta opiskelijaa kyllä. Tervetuloa vaan. Hetki pieni. Nyt. Joo. Eli Tatjana on tulossa vielä, kyllä. Tämän viikon teema on mikä? Tämän viikon teema on mikä? Työmatka. Työ ja koulutus. Joo, koko viikon teema ja sitten aihe. Tämä on aihe. Tämä. Mm-hmm. Joo, pieni hetki. Eli tässä on se aihe, työmatkalla. Eli työmatka. Työmatka, työmatkalla, kyllä. Siitä me puhutaan tänään. Joo. Ensimmäinen kysymys on, milloin sun työmatka on? Eli nyt fantasia. Joo. Ja miten sä luet? Kato, miten sä luet tämän? Ram. Lue. Joo. Okei. Okay. Neljäs. Joo. Neljäs viiva uudeksäs. Okei. Syyskuuta. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Okei. Okay. Mutta kato, milloin sun työmatka on? Ja ensinnäkin suomalainen ei sano yleensä viiva. Joo, okei. Okay. Eli sinä voit puhua noin. Mm. Mä meen. Mitä tarkoittaa meen? Menen. Hyvä, menen, kyllä. Mä meen työ. Työmatkalle. Hyvä. Työmatkalle. No. Ja nyt ensimmäinen tämä päivä. Sana. Okei. Okay. Neljästä. Neljäs. Joo. Neljäs. Viiva. Ei viiva. Ai. Neljäs. Ja nyt kuukausi. Okei. Okay. Neljäs. Syyskuuta. Hyvä. Tai yhdeksättä. Yhdeksättä. Okay. Kyllä. Se on 9. kuukausi, syyskuu, 9.
Ja puhekielessä olisi 9. D pois. Joo, 9. Ja tuun. Mitä tarkoittaa tuun? Mä en tiedä. Tulen. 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 Okei, okay, tulen. Kyllä. Ja tuun takas. Mitä tarkoittaa takas? Takaisin. Back. Hyvä. Takaisin. Joo. Joo, ja tuun takas. Ja nyt toinen päivä. Okei. Okay. Joo. Yhdeksäs. Yhdeksäs. Ja kuukausi. Ja hyvä. Yhdeksättä. Joo. Hyvä. No niin. Kyllä. Ram, nyt voisitko lukea tämän lauseen? Lue. Joo, kyllä. Mä menen työmatkalle 4.9. ja tuun takas 9.9. 9. Kyllä. Hyvä. Okei. Nyt katsotaan tuota hetkinen tätä kuvaa. Oh, pieni hetki. Mun on pakko nyt poistaa tuo clear. No niin, mä olen poistanut tuon. Hyvä. Ja nyt katsotaan niitä kuukausia, kuukaudet. Joo. Joo. No, voisitko sinä lukea sitten? Eli tammikuu ja me puhutaan, kato, lue. Kuka? Mä? Ram, kyllä. Okei, okay, joo, ensimmäistä. Joo, eli mikä kuukausi tämä? Sorry. Tammikuu se on. Tammikuu, kyllä. Joo. Ja sinä puhut ensimmäistä, ensimmäistä tai? Yhdettä. Yhdettä, okei. Esimerkiksi tämä päivä, vaikka noin. Joo, lue. Okei. Kahdestoista ensimmäistä tai yhdessä. Kyllä. Joo. Tästä valitse itse, että tykkäätkö sä tästä? Kummasta sä tykkäät? Joo, ensimmäistä tai yhdettä. Okei. Joo. Kahdestoista ensimmäistä tai 12.1. Okay. Kyllä. Joo. Ja tämä kuukausi on mikä? Se on helmikuu. Kyllä, tammikuu, helmikuu. Ja mitä? Joo, joo, kysy vaan. Minulla on kysymys. Kysy vaan. Ja 20. ensimmäinen sama tavalla ensimmäistä. Tarkoitettu sama? Eli sinä et voi puhua ensimmäinen, sä puhut ensimmäistä, jos kuukausi, okay. jos tämä kuukausi, ei ensimmäinen, ei ensimmäistä, mutta kyllä sama sana, ensimmäinen, ensimmäistä, joo. Ensimmäinen no, perusmuodossa ja sitten tämä on partitiivissa ensimmäistä, joo, kyllä. Eli ensimmäinen ei, ensimmäistä, joo, tai yhdettä, kyllä. Täällä on monta osallistujaa, hyvä. Tämä päivä, Vael, lue. Joo. Kolmastoista, kahdetta, tai kahdetta. Toista. Kyllä, toista tai kahdetta, joo, niin. 13.2. No se kuulostaa paremmalta nyt. Kato, 13.2. En tiedä, ehkä 2. Nyt kuulostaa paremmalta. Sounds better. Kyllä. Joo, 13.2. Joo, Vael, entä tämä? Mikä kuukausi? Maaliskuu. Maaliskuu, kyllä. Kolmatta, joo. Miksi 3?
maaliskuu. Koska? Miksi kolmatta? Koska maaliskuu on kolmas kuukausi. Hyvä. Juuri noin, kyllä. Ja nyt esimerkiksi, no vaikka tämä päivämäärä, vai lue. Ensimmäinen, kolmatta. Hyvä. Onko vaikea tämä asia? Onko se vaikea? Onko tämä vaikea? Ei vaikea. Ei ole vaikea. Joo, hyvin sopiva. Hyvin sopiva juttu, mä luulen teille kyllä. Ensimmäinen, kolmatta. Hyvä. Onko Jessica täällä? Jessica. Hei. Hei. Moikka. Joo, moi, tervetuloa. Mikä kuukausi tämä on? Huhtikuu. Huhtikuu, kyllä. Joo, neljättä. Eli Jessica, tämä oli se minun syntymäpäivä ihan kohta ensi kuussa. Voisitko lukea, Jessica? 6.4. Joo, kuudes. Kuudes. Kuudes, kyllä. Joo, 6.4. Joo. Jessica, entä sun syntymäpäivä? Milloin se olisi? Mun syntymäpäivä on 17.1. 17.1. Onko oikein? Joo. Jessica, on oikein. Joo. 17.1. Kyllä. Joo. Hyvä. Eli on oikein puhua tammikuuta, jos ensimmäistä tammikuuta, tai aika usein suomalainen sanoo ensimmäistä, tai suomalainen sanoo yhdettä, ja on hyvä, että sinä ymmärrät, mitä? Mitä ensimmäistä? Okei, tammikuuta. Joo. Mutta itse sinä voit puhua tammikuuta, jos on helpompaa. Joo, okei. Jessica, kiitos paljon. Ram, milloin on sun syntymäpäivä? Sana. Se on 24. lokakuuta tai 10. Kymmenettä, joo, 24.10. Kyllä, tosi hyvä. Kiitoksia. Okay. No, ketkä kaikki? Kitti, tervetuloa. Kiitos. Joo, moikka. Mikä Moi. Kuukausi? Kitti, mikä kuukausi tämä? Tammikuu, helmikuu, maaliskuu, huhtikuu. Toukokuu. Kyllä, ja sinä luet. Lue. Viidettä. Viidettä, kyllä. Esimerkiksi, milloin vappu on? Vappu. Vappu. Joo, juhla. Juhla. Kyllä. Vappupäivä, joo. Milloin? Monesko päivä? Anteeksi, en tiedä. Ei mitään. Tämä. Joo, tämä päivä. Toukokuun ensimmäistä. Hyvä. Joo, ensimmäinen viidettä. Okei, viidettä. Ensimmäinen joo. Viidettä. Kyllä, joo. Ensimmäinen toukokuuta tai ensimmäinen viidettä. Joo, kyllä. Okay. Kaksi eri tapaa puhua. Mm-hmm. Kyllä. Hyvä. Milloin sulla olisi syntymäpäivä, Kitti? Kesäkuusta toinen päivä. Okei. Kesäkuu, eli tämä kuudes. Joo, kuudetta. Joo. Kuudetta. Sanotko uudesta? Joo. Toinen päivä kuudetta. Hyvä. Toinen kuudetta. Toinen kuudetta. Toinen kuudetta, eli tämä. Joo. Tämä, kyllä. Toinen kuudetta. Hyvä.
Kyllä. Kesäkuuta tai sitten kuudetta. Kuudetta. Joo, kyllä. Koska joskus, tai mä sanoisin kyllä aika usein, jos suomalainen sanoo kuudetta, ahaa, ja sitten sinä tiedät, että no niin, kesäkuuta. Joo, kyllä. Kiitoksia. Kiitti. Ketkä kaikki? Rose, oletko täällä? Rose? Joo. Joo. Moikka, tervetuloa. Moi, moi. Mikä, kiitos. Joo, mikä kuukausi tämä? 7. Heinäkuu, joo, on se heinäkuu 7. No esimerkiksi tämä. Voisitko lukea? Kolmaskymmenes seitsemättä. Hyvä. 30.7. Entä sun syntymäpäivä milloin? 26. Oliko se toinen? Toinen. Okei. Kuudetta, niinkö? Kesäkuussa? Kuudetta, okei. Toinen kuudetta. Kyllä, kiitoksia. Onko tämä helppo asia, Rose? Vähän. Okei. No, sopiva kuitenkin. Joo, kuitenkin, koska paljon numeroita, kyllä. Meillä on kaksi henkilöä, joka syntymäpäivä on sama päivällä. Oh, kyllä. Oliko se Kitti? Oliko Kitti? Oli. Joo. Kitti ja Rose. Kyllä. Joo, kyllä. Yes, Ram, sä oot huomannut kyllä. Mä en ole edes huomannut, mutta kiitos. Kyllä, Rose ja Kitti. Huas syntymäpäivä etukäteen sulle. Mulle? Joo. Koska, ja Rousille. Kaikille kyllä. Kyllä, etukäteen. Kiitos paljon. Rouse, mitä vuotta Rouse? 1987. Aha, okei. 87, eli tämä. Joo. Okay. Kyllä. Kitti, oletko sä nuorempi vai vanhempi? Minä olen vanhempi. Okei. Niin minäkin, kato. Minun syntymävuosi. Aha. Joo. Se, olen lähellä sulle. Opea. Kyllä. Eli mä en sanoisi niin, että mä olen tosi iloinen, että mulla ensi kuussa syntymäpäivä, koska mä olen sitten vanhempi, vuoden vanhempi ja joka vuosi vanhempi ja vanhempi, mutta niin asiat on, että ei voi mitään. Kyllä. Se on vain numero. Kyllä. Olette vielä nuoretta. Niin suomalainen sanoo, ikä on vain numero. Suomalainen sanoo, jo ikä, age, on vain numero. Kyllä. Mutta tämä ei auta. jos on kriisi, ehkä joskus sitten on kriisi, että mikään ei auta. No, jatketaan. Tämä kuukausi siis, mikä olisi tämä? Mikä kuukausi? Se on elokuu. Joo, ja sinä luet 8. Joo, 8. Ja tämä on? Syyskuu. Ja sinä luet? 9. Tai puhut siis, joo. Voit lukea äänen tai puhua kyllä 9. Ja tämä kuukausi on mikä? Mun lempikuukausi. Okei. Lokakuu. Lokakuu, joo.
Kymmenettä. Joo. Ja hei, nyt huom, kato. 11, eli ei mitään ensimmäistä toista. Näettekö? Joo, jos oli ensimmäistä, mutta tässä 11. Joo, ei ensimmäistä toista. Ja tässä 12. Joo, ei toista toista. Joo, ei toista toista. 12. Kyllä. Okei. Okay. Lokakuu ja tämä. Marraskuu. Marraskuu ja tämä. Joulukuu. Joulukuu, kyllä. 12. Esimerkiksi uusi vuosi. Kun me juhlitaan, olisi varma tämä päivä. No täällä Suomessa, joo. Voisitko lukea joku? 31. Joo, 12. Kyllä, joo. 31.12. Onko vaikea? Onko vaikea? Onko AYC sun nimi? Sorry. Aise. Joo. Mistä sä oot kotois? Mistä olet kotois? Turkista. Turkista, okei. Okay. Aise, onko? Joo, Aise. Aise, okei. Okay. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa. Milloin sulla olisi syntymäpäivä? Ja 16.9. 9. Joo, syyskuussa, kyllä. Onko oikein, Aise? Tämä. 16. Ai 16, sorry. 16. 9. No niin, nyt on, okay. Nyt on oikein. Kyllä. Okay. Kiitos. Kiitoksia sulle. Jos tämä on ok, onko? Joo. Onko? Joo. Ja minä, joo, minä poistan nämä kaikki ja mennään sinne takaisin, meidän työmatka. No niin, kuka muistaa? Mä kysyn sulta, milloin sun työmatka on? Miten sä vastaat, niin kuin suomalainen? Milloin sun työmatka on? Mä meen, mä tuun. Kuka? Joo. Kuka sanoo nyt? Eli? Mä yritän. Yritä. Joo. Mä menen työmatkalle. Kolmas. Ei kolmas. Neljäs. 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 Yhdeksättä. Hyvä. Yhdeksättä. Tuun. Takas. Hyvä. Yhdeksäs. Joo, okay. Yhdeksättä. Yhdeksättä, joo. Kato, puhekielessä yhdeksäs. Joo, yhdeksättä. Eli de pois. Lue, Ram. Yhdeksäs. Okay. Yhdeksäs yhdeksättä. Se on hyvä. Vaikea mulle, mutta... Yhdeksäs yhdeksättä. Yhdeksä. Joo. Vain okay. Nopeasti, että kukaan ei ymmärrä se. Yhdeksä yhdeksättä. Sano nopeasti. Ram, sano nopeasti. Sano. Yhdeksä yhdeksättä. Yhdeksäs yhdeksättä. Hyvä. Hyvä, kiitoksia. Kyllä. Joo. Eli ehkä... Ei viiva. Se on niin kuin se niin me, koska mä oon myös maahanmuuttaja, en ole suomalainen ja on helppo puhua viiva, joo, mutta suomalainen ei sano viiva, joo. Eli mä menen ja sitten päivämäärä ja mä tuun takas. Tai tuun kotiin ja päivämäärä. Joo. Mm-hmm. Okei. Okay. Onko tämä asia selvä? Selvä. Onko? Selvä. On. Selvä. Okei. Okay. Sitten vaikka tämä
kuukausille, no esimerkiksi tammikuu ja vaikka lokakuu, ramen lempi kuukausi. Joo. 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 No niin, milloin sun työmatka on? Mun työmatka on tammikuussa. Joo, tai se on tammikuussa. Joo. Mun työmatka on tammikuussa, se on tammikuussa tai tammikuussa. Yksi sana riittää. Joo, tammikuussa vain. Kyllä, tammikuussa. Joo. Tammikuussa. Eli ei ole mitään numeroa. Ei, vain kuukausi. Eli missä kuussa, toukokuussa, tammikuussa, lokakuussa? Onko tämä helppo juttu? Joo. On. Kyllä. Erittäin helppo. On erittäin helppo. Erittäin kyllä. Helppo kuin, joo, kuin numero. Joo. Okei. Jos ensi kuussa on helppo juttu, sitten laitetaan noin. Viime. Milloin sulla työmatka? Milloin? Viime. Viime mulla. Kuussa. Joo. Sano koko lause. Okei. Mun työmatka on viime kuussa. Ei. Ei. Työmatka oli viime kuussa. Oli. Okay. Oli. Okei. Okay. Joo. Okay. Kyllä. Joo. Last. Last year. Joo. Joo. Last. Ei last year. Last month. Okei. Last month. Kyllä. Joo. Viime kuussa. Joo. Mm. Ram, voisitko toista? Eli mun. Joo. Mun työmatka oli viime kuussa. Viime kuussa, kyllä. Okei. Mitä sitten, jos tämä plus vuosi? Milloin sulla oli se työmatka? Viime vuodessa. Vuodessa. Viime vuodessa. Työmatka oli viime Apua. Hyvä. Tao, muistatko? Onko se viime vuonna? Hyvä. Okei. Okay. Hyvä. Kyllä. Eli mun työmatka, tai mulla työmatka oli viime vuonna, joo. Vuonna, kyllä. Okay. Viime vuonna, joo, ei vuodessa, hyvä, vuonna. Ensi vuonna, viime vuonna. Entä tämä plus vuosi? Tänä vuonna, hyvä, joo. Tänä vuonna. Kyllä, tänä vuonna. Okei, hyvä. Mitä tarkoittaa päästä? Päästä. Eli esimerkiksi tänään on monesko päivä? Kuka sanoo? Monesko päivä tänään on? Se on 19. Kolmatta, okei. Okay. Kolmatta, kyllä. Tänään on 19.3. Okei, okay. Viikon päästä. Mitä se tarkoittaa sitten? Monesko päivä? Viikon. Ehkä seuraava viikko. Joo. Joo, monesko päivä? On. Eli ensi viikolla, kyllä, ensi viikolla. Monesko päivä? Ehkä 24. 26. Kyllä. Viikon päästä tarkoittaa ensi viikon sunnuntaina. Kyllä, 26.3. Olisiko niin? Joo. Oli niin, kyllä.
eli päästä. In English, after, yes? After, joo, joo. Päästä. Anteeksi, voinko minä sanoa viikon kuluttua? Joo, just, joo, just halusin kysyä, että mitä tarkoittaa kuluttua, Tatjana? Kuluttua, päästä. Kuluttua, että ensi viikolla. En voi. Mikä, joo, mikä ero on sitten päästä ja kuluttua? Mikä ero on niiden välillä? Onko mitä eroa? Ei. Any difference? Ei. Sofia, kiitos, kyllä. Joo, ja tervetuloa tuota päästä kuluttua. Tatjana, päästä kuluttua. Joo. Eli sinä voit puhua päästä tai sinä voit puhua kuluttua. Ihan sama. Ihan sama. Joo. Miten puhut? Kumpi on? Jos sä tykkäät tästä sitten, joo, päästä. Jos tykkäät enemmän tästä sitten kuluttua. Minä itse puhun päästä. Mutta kyllä kuluttua on hyvä sana. Se käy hyvin. Joo. Kato. Ennen tätä ja ennen, before, ennen tätä viikon, parin tai kahden viikon päästä. Esimerkiksi 3 viikkoa. Tatjana, kokeile. 3 viikkoa, joo. 3 viikon. Viikon kuluttua. Kolmas. Okei. Joo. Kolmen. Joo. Kolmen viikon. Kyllä. Kuluttua tai päästä. Joo. 3 viikon. Tatjana, kokeile vielä. Esimerkiksi no vaikka 4 viikkoa. Tatjana, voisitko? Joo. 4 viikon kuluttua. Kyllä. 4 viikon kuluttua. Kiitos paljon. Kyllä. 4 viikon kuluttua tai päästä. Ei ole väliä. No matter. Ei ole väliä. Hyvä. Onko tämä vaikea asia? Tatjana, Ram, Kitti, Sofia. Ei. Ei, se on vaikea. Ei ole vaikea. Hyvä. Mennään eteenpäin sitten. Minä poistan nämä kaikki. Joo. Kuinka kauan sun työmatka kestää? Kuinka kauan se... Ymmärrättekö tämän kysymyksen? Joo. Paulon, kyllä, kiitos. Englanniksi, joo. Mutta ei kaikki tykkää. Joo. Kuinka monta tuntia matkaa? Tuntia tai päivä, kyllä. Joo, se työmatka kestää. Eli kuinka kauan, kuinka pitkään olet työmatkalla, kyllä. Okei, no, lue nyt. Kuka? Ram, odota. Joo, odotan. Lupa? Joo, kyllä. Joo, lue. Eli, ja sano koko lause. Mun työmatka kestää 3 päivää. Joo, 3 päivää, kyllä. Ja tämä? Mun työmatka kestää 1 päivän. Joo, eli jos 1, sitten puhut 1. Yhden päivän, kyllä. Jos 1, no tässä on se 1 viikko. Jos 1 viikko puhut, 1 viikko. 1 viikon. Joo, kyllä mun työmatka kestää. Tai ei tarvitse sanoa 1 viikon. Joo. 1 viikon. No me voimme sanoa myös 1 viikoksi. Kylläkö? Ei.
Kato, ei, se riippuu. Kato. Jos sinä puhut, mä menen työmatkalle viikoksi. Eli mistä se riippuu sitten, miten puhut? Ja kato, ja tässä on se verbi. Kato. Ah, kestää. Ah, okei. Okay. Joo. Joo, okay. Ja tässä menen. Joo. Menen ja viikoksi. Kyllä. Ah, okay. Menen joo, viikoksi. Ja se kestää ei viikoksi. Joo. Anteeksi. Kyllä. Ei mitään. Hei, entä? Joo, puhu vaan. Joo, viikoksi. Mitä tarkoittaa viikoksi? For in English for 1 week. For 1 week. Joo. Menen viikoksi. Joo. And here. Yeah, sorry. You can use a translative for a period. Like yhdeksi päiväksi. Ja se riippuu verbistä. Mitä verbiä sä käytät? Menen viikoksi. Joo. Tai menen päiväksi. Päiväksi. Menen. Mutta työmatka kestää. Ei päiväksi, viikoksi. Joo. Kestää. Esimerkiksi 1 tunti. Se kestää. No se on tyhmä. Tyhmä kyllä, mutta kato, 1 tunti, 1 hour, mun työmatka kestää, kuka osaa sanoa, 1 tunti? Yhden tunnin. Tunnin, joo. Ei tarvitse sitä yhden, joo. Tunnin. Jos 2? 2? 2 tunnin. Ei, kato, 3 päivää, kaksi tuntia. Kyllä, okay. Joo, se kestää. Esimerkiksi leffa, elokuva, sä katot telkkarista vaikka tai Netflixistä leffa, elokuva, ja sä puhut, se kestää 2 tuntia, elokuva esimerkiksi, koska työmatka, no, se on, minusta se on kyllä pitempi matka, kun se kestää, joo, ei ehkä 2 tuntia, noin niin. Mutta elokuva esimerkiksi, leffa, 2 tuntia, kyllä. Tunnin tai kaksi tuntia, 3 tuntia, 4 tuntia, kyllä. Onko tämä vaikea asia? Ei? Ei. Ei? Okei. Okay. Ja muista, että jos kestää, okei. Okay. Sinä puhut niin, että viikon, päivän, kuukausi? Kuukausi. Kuukauden. Hyvä. Kuukausi. Kuukauden. Aina yksi plus genitiivi. Kyllä. Kyllä. Joo. Kuukausi, kuukauden. Entä jos vuosi, apua, työmatka? Vuosi. Vuoden. Hyvä. Joo. 1 vuosi, eli 1 vuoden. Vuoden. Entä jos 2? 2, 3, 4? 2? Kuukautta. 2 kuukautta. 2 vuotta. Hyvä. Kyllä. Okei, kiitoksia. Joo, maanantaista lauantaihin. Kuka osaa selittää? Ehkä Tao, haluatko selittää? Minä joo, haluan. Filip. Joo. No, ole hyvä. Se tarkoittaa, että työmatka kestää 5 päivää. Se alkoi maanantaina. Se alkaa maanantaina ja loppuu lauantaina. Kyllä, joo. Eli sä menet työmatkalle maanantaina ja sä tuut
takaisin lauantaina. Joo. Kyllä, kyllä. Nyt Filip, mä laitan sulle, kato, no vaikka noin. Joo. Kuinka kauan sun työmatka kestää? Viisi päivää. Okei. Okei. Tiistaista sunnuntaihin. Hyvä. Joo. Eli tähän kysymykseen, mun kysymykseen, sä voit vastata tiistaista sunnuntaihin. Kyllä. Joo. Okay. Ymmärrättekö kaikki? Kiitti. Joo. No Filip ymmärtää kyllä. Rose. Se on kuusi päivää. Tao. Kato, tiistai eli keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Viisi päivää. Viisi. Joo. Eli kyllä. Tiistaina se alkaa, mutta keskiviikkona sitten yksi päivä, vuorokausi. Joo. Ja sitten torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Viisi vuorokautta. Vuorokausi, mä en muista englanniksi, 24 tuntia. Se on yksi, mitä? Yksi? Vuorokausi. Joo. Vuorokausi. Miten englanniksi, kuka tietää? Yksi vuorokausi, tämä sana englanniksi. Kuka tietää? Sofia, ei? One day. Maybe. Joo, eli 24 hours, joo, vuorokausi, kyllä. Okei, eli viisi päivää, tiistaista sunnuntaihin. Kysymys on tässä, mikä kysymys? Kysymyssana, maanantaista. Mistä? Mistä, kiitos. Ja mikä kysymys tässä olisi? Lauantai. Mihin? Kiitos paljon. Kyllä. Mistä ja mihin? Aivan oikein. Myös kello. Kello. Kauppa vaikka. Auki. Kauppa on auki. Ja nyt mä kirjoitan teille noin. No, noin. Kauppa on auki. Miten sä luet? Tämän. Kahdeksasta. Kahdeksasta. Mistä? Joo. Mitä on? Hyvä. Yhdeksäihin. Kato. Yhdeksän. Seitsemän. Joo, kahdeksaan, kyllä, noin. Okay. Vielä kerran sano, kauppa on auki. Kauppa on auki, 8-9. Kyllä, 8-9. Joo, 9, no totta kai illalla se on ilta ja aamusta. Se on auki jo aamusta, joo, 8, kyllä, okei. Okay. Hyvä. Onko tämä selvä juttu? Tämä ja tämä. Mistä, mihin? Mistä, mihin? Joo, selvä. On. Sofia ymmärtää. Entä kaikki muut? Lupo, Arina, Vera. Onko kysymyksiä? Onko kysyttävä? Tatiana, Jessica. Kaikki on selvä. Hyvä. Okei. Okay. Hyvä. Pari yötä voit sanoa, eli yötä. Mä luulen, että ei tarvitse selittää. Joo. Couple nights. Ja tämä. Muutaman päivän. Joo. Ehkä sinä itse et ole varma, kuinka monta päivää se kestää, tai et halua sanoa. Joo. Kuinka kauan sinä olet pois. Kotoa, et halua sanoa vaimollesi esimerkiksi, joo, ja puhut, no, muutaman päivän, joo, en ole varma vielä,
Joo, en tiedä vielä. En tiedä vielä. Tai sitten en halua sulle kertoa. Joo, se voi olla, että no niin, muutaman päivän. Ei ole tosi tärkeä asia. Joo, muutaman päivän. In English, I don't know. Kuka? Vael? Englanniksi? In a few days. For a few days, okay. No, no, for a few days, vaan few days. Joo, a few days. Okay, kiitos paljon. Koska joskus ihmiset, ne tarvii apua myös englanniksi. Joo. Hyvä. Seuraava. Ja seuraava. Seuraava, just tämä. Kuka siellä, kuka kysyi? Kato. Oliko se lupa? Lupa. Lue. Joo. Lue. Lue tämä. Kuinka pitkäksi ajaksi sä menet, matkustat, lähdet sinne? Joo. Kato. Ja se kysymys on eri kysymys. Eli kuinka kauan se kestää, kuinka pitkän se kestää. Ja tämä, kuinka pitkäksi ajaksi. Ahaa. Ja siksi vastauksessa viikoksi. On, kyllä, se on sama, siksi viikoksi. Ja sitten verbit vielä, mennä, lupa sanoa kaikki, perusmuodossa sana, tämä. Mennä. Hyvä. Matkustaa. Hyvä. Ja lähteä. Ja lähteä, aivan oikeille. Menet, mä menen viikoksi. Eli yksi viikko. Joo. Mä lähden. Ja taas puhekielessä D pois. Mä. Mä lähden. D pois puhekielessä. Mä. Oh, okay. Mä lähden. Lähden. Hyvä. Lähden. Joo. Mä lähden viikoksi. Joo. Okei, onko vaikea? Se puhekieli ehkä on vaikea, mutta se on tärkeä. Se on tärkeä, että vaikka jos sä itse et käytä sitä, joo, mutta suomalaiset käyttää ja sä ymmärrät sitten, kun kuulet, että aha, lähen, lähetään. Kato, mitä suomalainen sanoo. Lähetään. Entä kirjakielellä sitten? Kuka osaa sanoa? Tämä on puhekieltä. Lähdetään. Kyllä, Sofia, kiitos. Lähdetään. Joo, lähdetään. Let's go. I would translate like this. Joo, lähdetään. Voimmeko sanoa myös lähdekäämme? Minusta se on jopa lähdetään, se on puhekieli. Ei, se ole puhekieli. Ei. Se on kirjakieltä, lähdetään. Se tarkoittaa let's go. But, let's eat, syödä. Passiivi. Mutta lähdekäämme. Okay. Lähdekäämme. Minusta ei. Se tarkoittaa let's. Ei. Passiivi. Tämä on passiivi ja kirjakieltä. Joo. Eli normaalisti sä aina sanot, jos sä käytät kirjakieltä, sä sanot syödä, syödään. Lähteä, lähdetään. Ottaa, otetaan. Se on kirjakieltä. No. Normaalia kieltä. No, voimme myös sanoa syökäämme, ottakaamme. Mä sitä en ymmärrä. Ei. Tarkoittaako sä sitä kysymystä esimerkiksi syödäänkö? Ei. Tarkoitatko tätä? Ei. Kirjoita chattiin. Kirjoita, mä haluan katsoa, että mitä. Okay. Kirjoita nyt. En mä kyllä, en ymmärrä ihan vielä, että mitä. Joo. Sä oot vissin keksinyt itse
Minä tarkoitin tämän. Joo. Syökää. Kunnioitusta varten. Sorry, vai? Haluatko kommentoida? Joo, verbi plus kää. Käytetty enemmän kunnioitusta varten. Tai sitten kaksi ihmistä, kaksi lasta, ja sinä sanot imperatiivissa niin kuin command, you know, syökää. Eli kaksi lasta, sun kaksi lasta, ja sä puhut, että hei, nyt lopettakaa, ja nyt syökää. Joo. Se on, what is it in English, eat, like command. Joo, käsky. Syökää. Lupo. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Ei mitään. Sä ehkä sekoitit vähän asiat keskenään, mutta ei se mikään katastrofi on. Eli tää on ihan kirjakieltä. If you want to say, jos haluat sanoa let's do something. Joo, käytät passiivia ja tämä on kirjakieltä. Lähdetään. Ja sitten puhekielen variantti, vaihtoehto, se on tämä. D pois, lähetään. Lähetään. Joo. Joo, okei. Okay. Ei mitään. Joo, ja sitten tuo plus kää tai kaa, imperatiivi, eli käsky, command. Joo, syökää nyt. Joo, puhuka, jos yksi. No puhuka. Ai ei, mitä mä, nyt mä itse sekoitin jo, sori. Puhuka, jos on superkohteliasta, tai sitten, joo, tai sitten 2, 3, 4 ihmistä, kenelle sä puhut, keille sä puhut. Joo. Ja jos yksi sitten puhuu, joo, puhuu. Puhu on käskymuoto. Kyllä. Joo. Joo. Mutta me nyt käsitellään jotain muuta. Kyllä. Okei. Jatketaan viikoksi. Kato, jos kolmeksi. Joo, tämä sana myös muuttuu. Eli kolmeksi päiväksi. Nyt mä kirjoitan kaksi päivää. Sofia, sano, kuinka pitkäksi ajaksi sä menet sinne? Mä en ole niin varma, miten mä sanon. Kahdeksi päiväksi. Aivan oikein, kiitos, kyllä. Kahdeksi, joo, kahdeksi päiväksi. Neljä, Sofia. Neljäksi. Päiväksi. Viisi. Viideksi päiväksi. Kiitoksia paljon. Aivan oikein. Joo, aivan oikein. Eli ksi. Joo. Puoleksi. Kato, puoli. Half. Okay. Joo. Half a day. Yes. Puoleksi. Vain puoleksi päiväksi. Vain only. Vain puoleksi päiväksi. Kyllä. Pariksi. Tunniksi. For a couple hours. Joo, pariksi tunniksi. Kyllä. Aha, entä kuukausi sitten? Kuukausi? Kuukaudeksi. Hyvä. Joo. Vuosi? Vuodeksi. Hyvä. Vuodeksi. Aivan oikein, kyllä. Kuukaudeksi, kaksi kuukautta. Okei, kahdeksi kuukaudeksi. Kyllä, joo. Mä menen Kuopioon kahdeksi kuukaudeksi jo työmatkalle, kyllä. Tai vuodeksi. Kyllä, hyvä. Okei, kuka lukee? Sofia, voisitko lukea tämän? Vielä. Otetaan vielä tämä. Ajaksi, kokouksen ajaksi, messujen ajaksi.
Joo, eli kato, ei seminaariksi. Joo. Seminaarin. Seminaarin, joo. Eli minkä ajaksi? Joo, seminaarin ajaksi. Tai jos on kokous, sinulla sitten kokouksen ajaksi. Joo, ei kokoukseksi ajaksi. Mm-hmm. Mä luulen, että ymmärrätte miksi. Joo. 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 Eli mikä aika? Minkä ajaksi? Joo, kokouksen ajaksi. Kyllä. Messujen ajaksi. Hyvä. Ajaksi. Mitä tarkoittaa messujen? Englanniksi. Joo, kuka kysyi? Väel vai? Ei, olen Ram. Ram kysyi, joo. No. Messut englanniksi. En minä tiedä. Oota, no, kirkon palvelu, joo. Kirkon palvelu. Tämä sanoo, kato, se on tämmöinen kaupallinen tapahtuma, jossa yritykset esittelevät tuoteitaan ja ymmärrättekö? Joo. Exposition. Joo, mutta mä en ole varma, onko se exhibition. Can we say in English? Exhibition. Joo, messut. Kyllä. Mä en ole käynyt koskaan. Ja täällä ei ole minusta Kemissä. Torniossa ei ole ollut koskaan minusta kyllä mitä messuja, mutta messut joo. So in English exhibition must be right. Okay. Joo. Kaupallinen tapahtuma, eli monta yritystä, monta firmaa ja ne näyttää like show. Yeah. Esitellä, is it introduce? Yes. No. Joo, joo, show display. Joo. Products, like own products. Joo, omia tuotteita. Kyllä. Ja tämä on se sana messut. Kyllä. Okay. No niin. Hyvä. Mitäs mä sanon? Sanon kiitoksia paljon, koska me jatketaan sitten, me puhutaan enemmän. Tästä asiasta, tästä aiheesta vielä ensi viikolla sitten. Joo. Kiitos opettaja. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon kiitoksia teille ja nähdään. Kiitos. Nähdään. Kiitos. Kiitos. Nähdään. Kiitos. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.